messuille sinne Karjalle. Joo, ootas mä käyn tätä mun kone. No niin, kato, mä vaihtan. No niin, joo, nyt lä. On se kiva, Liisa, että sä tulit meidän mukaan tänne maapallon päättelyyn. Joo, älä mennä nyt, kun Liisa älä käy nyt Reino ajotaan tuo haukkuko. Nyt olette sitten turpa kiinni ja mä vastaan näihin. Ihan konstaapeli. No hyvä päivä, te olette tuhannes täällä moottoritiellä. Te olette voittaneet. Jes, mitä voitettiin? Herranjestas!